Tervetuloa Luopioisiin, lumpeen kukkakuntaan, kauniin Kukkiajärven rantamille. Jos kaikki suomalaiset lähtisivät kulkemaan paikkaan, mihin heillä olisi keskimäärin lyhin matka, niin 191 kilometriä taivallettuaan he saapuisivat tänne iki-ihanan Kukkiajärven rantamaisemiin. Tämä niin sanottu Weberin piste perustuu tarkkoihin laskelmiin. Kukkian kutsu on kiirinyt kauas. Vapaa-ajan asuntojen määrä Luopioisten vesien äärellä on jo noin 2000 ja uusia rakennetaan jatkuvasti. Kunnan asukasluku, noin 2500, kolminkertaistuu lomakuukausiksi. Mutta täällä on vielä tilaa ja tarjolla kauniita tontteja niin loma- kuin vakinaisillekin asunnoille. Luopioisissa asutaan väljästi taajamissakin. Omakotitontit ovat isoja ja asutusmaaston mukaan polveilevaa. Luonto, niin järvet kuin metsätkin, ovat jokaista lähellä. Luopioisten kirkonkylä on melkein kuin saaressa, lähes joka puoleltaan Kukkiajärven ympäröimä. Suomen kunnallisliiton ympäristön parantamiskilpailussa todettiin, että Luopioisten kirkonkylässä on nykyaikaisen kylän tuntua parhaimmillaan. Uusi ja vanha ovat onnellisessa sopusoinnussa keskenään. Kylä sai valtakunnallisessa kilpailussa ensimmäisen palkinnon omassa sarjassaan. Vuonna 1995 Hämeen heimoliiton organisoimassa Häme kauniiksi ja toimivaksi -kampanjassa Luopioisten kirkonkylä valittiin Pirkanmaan kauneimmaksi maisemaksi. Uutta on rakennettu vanhaa kunnioittaen, ei samaan muottiin puristaen, mutta muiden joukkoon sulautuvin ratkaisuin. Vierekkäiset kirkko ja kunnantalo ovat hienolla tavalla osa kylän vanhaa rakennusperinnettä. Samassa Hämeen heimoliiton kilvassa Haltian kylämiljöö sai kunniamaininnan. Yleisen aktiivisuutensa ansiosta kunta on nimettykin kuuluvaksi maamme innovatiivisimpien kuntien joukkoon. Luopioisten kirkolla kaikki on lähellä. Kunnan toimisto, terveysasema, seurakuntakeskus, itsenäiset säästö- ja osuuspankit, K- ja T-valintamyymälät, apteekki, koulu, päiväkoti, anniskeluravintola, kahvila, posti ja muut liikkeet ovat kaikki lähituntumassa. Kunnan muita suurempia taajamia ovat Aitoo ja Rautajärvi. Aitoo tunnetaan monipuolisesta koulurakenteestaan. Täällä on kunnan peruskoulun yläaste sekä 2 merkittävää sisäoppilaitosta. Pohjoismaissakin ainutlaatuisessa Anna Tapion koulussa opiskellaan peruskoulun yläasteen ohella koti-, laitostalous- ja puhdistuspalvelualan ammatillisia opintoja. Mä pesin niitä isoja navetalla. Tässä on jotain toinen. Aitoon kotitalousoppilaitos puolestaan antaa valmiudet työskennellä ihmisläheisissä palveluammateissa sekä taidot oman talouden hoitamiseen. Opiskelu tukee myös aikuistumista ja oman persoonallisuuden kehittämistä. Aitoossa on 3 kankaan painantaan erikoistunutta huipputeknologiaa käyttävää yritystä, mutta Luopioisten yritystoiminnasta kerromme yksityiskohtaisemmin vähän tuonnempana. Koulujen ja kankaanpainannan lisäksi Aitoo tunnetaan ennen kaikkea Suomen vanhimmista ja suurimmista vapaapalokunnan juhlista, mitkä kantavat nimeä Aitoon kirkastusjuhlat.
Näille kolmipäiväisille juhlille kokoontuu joka kesä 1000 määrin yleisöä. Me voitaisiin tätä juhlaa rakennella siihen suuntaan. Palokunnilla on, Aitoon VPK:lla on tämä työmyyrä, eli henkilöt, jotka ovat kovasti tehneet VPK:ssa. Rautajärvellä on myös hyvät peruspalvelut ja varsinkin kesäiseen aikaan kylän raitilla on autoja joskus jopa Tungokseen asti. Luopioisten kesä on tapahtumarikas. Lähes 500 erilaista kesätapahtumaa värittää kunnan kesäistä ilmettä. Aitoon kirkastusjuhlat, Mikkelinmäen kotiseutujuhla, Kirkonkylän rantatapahtuma, Rautajärven markkinat, Kuohijoen Unikeon päivä, Haltiapäivä, kirkastusmarkkinat kirkolla ja monet muut tilaisuudet kokoavat vuodesta toiseen kuntalaisia, kesäasukkaita ja kaukaisempiakin vieraita kesäisiin tunnelmiin. Kukkian selkiä viillettää kesäisin 3 kirkkovenettä. Puutikkalassa perinne on säilynyt katkeamattomana pisimpään. Kylän rannassa on komeassa talassa 2 kirkkovenettä. Vanhuuden lepoon päässyt Ahti ja muutaman vuoden vanha kyläläisten talkootyönä rakentama Ahti 2, Kukkian suurin kirkkovene. Vähän vanhemman Aallottaren kotisatama on Kuohijoen Tervaniemen ranta, ja sillä tehdään kesäisin myös useita tilausmatkoja niin Kukkialla kuin Kuohijärvelläkin. Kukkian kulkuri on veneistä pienin ja nopein, ja sillä osallistutaan myös kirkkoveneiden soutukilpailuihin. Kerran kesässä, kirkastussunnuntaina, veneet saapuvat kokat kohisten Kirkonkylän rantaan ja palaavat kirkonmenojen ja kotiseutujuhlan jälkeen kotisatamiinsa. Jokaiselle halukkaalle järjestyy tilaisuus ikimuistettavaan soutumatkaan. Vesillä liikkujille Luopioinen, sen 10 järvet ja ennen kaikkea Kukkia sekä kuntaa sivuavat Pälkänevesi ja Kuohijärvi ovat todellinen elämys. Tehtiinpä matkaa isolla tai pienellä veneellä, kanootilla tai surffaten. Metsäiset rannat ja 100 saaret saavat silmän lepäämään ja nauttimaan hämäläismaisemasta parhaimmillaan. Vierasvenesatama on Aitoon taajaman tuntumassa, Kankahuven rannassa Pälkäneveden poukamassa. Sinne rantautuu kesän mittaan sekä isoja että pieniä paatteja. Vanha hieno höyrylaiva Satu pitää tätä kotisatamanaan. Luopioisissa voi harrastaa muutakin kuin vesillä liikkumista ja kalastusta, joskin niiden harrastamiseen puitteet ovat loistavat. Eteläisen Suomen suurin yhtenäinen metsäalue on Luopioisten ja 3 sen naapurikunnan alueella. Eräretkeilijöille, marjastajille, sienestäjille, metsästäjille ja muutoin luonnossa liikkuville tämä Laipan takamaa on todellinen aarre. Laipanmaan laidassa vain 10 minuutin ajomatkan päässä kirkolta on Sappeenvuoren laskettelukeskus. TV-sarja Metsoloista tutut Urjan rinteet. Täältä eteläisen Suomen korkeimpien rinteiden laelta avautuu mahtava erämaanäkymä Laipanmaahan. Suksilla sivakointia voi harrastaa jo ensilumista lähtien valaistulla pururadalla ja myöhemmin avattavilla latuurilla. Kirkonkylän ja Aitoon urheilukentät sekä luistinradat ja Kirkonkylän pienpalloilukenttä luovat puitteet monipuoliselle urheilutoiminnalle. Yläasteen voimistelusali ja Kirkonkylän uusi liikuntahalli takaavat taas mahdollisuuden erilaisten sisäliikuntalajien harrastamiselle.
Kansalaisopiston monet opinto- ja harrastuspiirit antavat mahdollisuudet monipuoliseen itsensä kehittämiseen. Sosiaalipalvelut on kunnassa hoidettu hyvin. Vanhainkoti ja vanhusten palvelutalot huolehtivat elämän ehtoopuolelle ehtineistä. Eikä lapsiakaan ole unohdettu. Kaikille halukkaille on voitu järjestää päivähoito jo vuosia ennen kuin laki sitä edellytti. Luopioisten matkailukohteista merkittävin on SF Karavan matkailuvaunualue Puutikkalassa, missä majoitusvuorokausia kertyy yli 20 000 vuodessa. Hyvän tuntuman kuntaan saa lähtemällä päivän kestävälle Kukkian kierrokselle. Linja-autolla tehtävään matkaan sisältyy paitsi Kukkian kauniiden maisemien ihailu ja mahdollisten ostosten teko, myös perinteinen hämäläinen ateria Kuohijoen Tervaniemen talossa. Erilaisia maatilamatkailukohteita kunnasta löytyy useita. Perheen pienimmät lähtevät varmasti mieluiten tutustumaan ihka oikeaan TV:stä tuttuun Röllipeikon maahan, Kirkonkylän kupeeseen, Haltianselän rannalle, Vohlisaareen. Oman kartan avulla on jännittävää suunnistaa niin Röllipeikon kuin Tiinatontun tupaan ja kaikkiin muihin Röllipeikon maan kohteisiin. Kotiin lähtö voi olla edessä liian pian. Luopioisissa on hyvin omaleimainen ja kehittyvä yritysrakenne, jolle on tunnusomaista huippuosaaminen ja korkean nykyaikaisen tekniikan hyödyntäminen. Katsotaanpa muutamia esimerkkejä. CMI Management toimii niin sanotulla etätyöperiaatteella. Vaikka työpiste sijaitsee Luopioisissa, niin työn kohde voi olla Ericsson matkapuhelintehtaan tai Brio-lelutehtaan varasto- ja tavarankäsittelylogistiikka Ruotsissa. Artecno EPS edustaa perinteistä teollisuutta. Tehtaan lujitemuoviosasto valmistaa veneitä, moottorikelkkojen katteita, asuntovaunujen osamoduuleja ja paljon muuta. EPS-osasto toimittaa muotoon valettuja pakkauskoteloita, kylmälaukkuja ja eristyskomponentteja kylmälaiteteollisuudelle. Alihankintatyöt muodostavat merkittävän osan Artecnon toimituksista. Hämeen autosisustamo on Suomen suurin pikkubussien valmistaja. Monikäyttöiset regobussit ovat yrityksen päätuote. Ne ovat valloittaneet markkinoita jo ulkomaita myöten. Hämeen autosisustamo on aktiivisesti kehittänyt tuotteitaan. Yksi esimerkki on patentoitu kääntyvä auton istuin, jossa kolmipisteturvavyö on rakennettu itse istuimeen. Aitooseen on keskittynyt tekstiilipainamiseen erikoistunut yritysrypäs. Finnmarin lipputehdas on Pohjoismaiden suurin alallaan. Sen isot automaattiset painolinjat valmistavat yritys-, seura- ja valtiolippuja. Tuotevalikoimiin kuuluvat mainoskankaat ja tekstiilit. Finnmarinin tuotannosta menee vientiin noin puolet. Print Scorpio on Suomen suurin paitojen painaja. Automaattisilla karusellipainokoneilla painetaan vuosittain noin 800 000 paitaa. Paitojen lisäksi Print Scorpiossa painetaan lippuja ja mainostekstiilejä. Paradox Period on kolmas tekstiilipainamiseen erikoistunut yritys. Toimenkuvaan kuuluu kaikenlaiset painotyöt seuramerkeistä, pöytästandaareista, vaate- ja mainostekstiilipainatukseen asti. Suomen geotutkimuksen toiminta-aluetta ovat maatutkaluotaukset, geoinstrumentointi sekä laboratoriotutkimukset.
Laboratoriossa kehitetään muun muassa uusiomaarakenteita teollisuuden sivutuotteista ja tutkitaan pehmeän maaperän stabilointia. Näillä palveluilla on kysyntää myös Suomen ulkopuolella. Luopioisten elinkeinosta puhuttaessa ei voi sivuuttaa peruselinkeinoja, maa- ja metsätaloutta. Onhan Luopioinen Pirkanmaan metsävaltaisimpia kuntia. Näiden osuus kunnan elinkeinorakenteessa on edelleen hyvin merkittävä. Mukaan on kuitenkin tullut ja tulee yhä enenevästi maatalouden liitännäiselinkeinoja, kuten maatilamatkailua, mökkien vuokrausta sekä monipuolista tuotteiden suoramyyntiä. Luopioisista löytää vielä oikean maaseudun. Täällä on paljon vanhoja, kauniita maatilojen rakennuksia ja uuden rakentamisessakin on yleensä onnistuttu ottamaan ympäristö huomioon. Kylien, peltojen, metsien ja järvien sopusointuisessa harmoniassa silmä todella lepää. Ja jos haluaa todellista luonnon hiljaisuutta, sen yksinäinen soutaja, meloja, onkia tai pilkkiä löytää Kukkian tai muiden järvien selältä ja poukamista. Laipanmaan suurilla salomailla vaeltaessaan tai nauttiessaan eväitään Metsälammen rannalla voi nykyisen kiireisen elämänrytmin rattaisiin juuttunut ihminen oppia kuuntelemaan hiljaisuutta myös sisimmässään. Kuule Kukkian kutsu.